Siinä on enemmän bukserra. Hän tuli lyömään kongia. Oh, oh fuck. Oh, yeah. Oh, tulin housuun. No voi vittu. Indiana Jones on aivan kännissä. Oh yeah. Oh, pervo. En ole. Mitä sä huuat? Turpa kiinni. Nyt tulee kolari. Joko olemme todellisia? Me ollaan vielä oikeita ihmisiä, olemme vieläkin leikoja. True human. Se on unelmani. Olla oikea poika. Hei, minä tiedän, että mä vähän niinku kaappasin sut tuolta baarista, mutta kiitos kun autat meitä. Minulla ja pojalla, niin meillä on kiireellä koneeseen. No, sinulla on niin iso, iso leiko hattu, niin... se on kyllä totinen naismagneetti, sitä enkin ole. Oi, onpa hyvä, että olet mukanamme. Tämä on todellinen auto ja ajoneuvo ja taisto. Kumpi on parempi, trukki vai mersu? Ne huumas meistä. No, on. Rankan seksin jälkeen. Oi, sinulla on Hermione hiukset. A man has fallen into the river. Tämähän on ihan niinku se elokuva virran viemää. Kutittaa sängistä, voisin leikata sen. Mitä? Vittu! Nyt mä heitin sen mun banaaninkin sinun tähden. Älä katoa banaani! Vittu, älä ahistele sitä apinaa! Aina pitää mennä neitin vittu fiiliksen mukaan. Hänen tarpeettinsa mukaan pitää mennä. Jos hän haluaa koskea apinan persettä, niin... Tänään on pakko koskea apinan persettä. No kyllä. Herra pääministeri. Nyt on Suomen pääministeri kyselytunnille. Apinan terska. Tämä on maalattu. Katsokaa tätä vitun maisemaa. Tämä on niin feikki. Emme me missään Intiassa ole. Tämähän on Bollywood Matte Paas. Siitä saimme upean kirjan. Ehkä nyt jos luemme tätä Kama Sutraa, opimme intialaisten kulttuurista enemmän. Tule tänne sänkyyn. Tuolla sinä älä suotta kainostele. Tulehan pikkupoika mukaan. Niin, sinä voit katsoa. Hetkinen, voinko mä nyt ruoskea sun ja suuraa sun? Tuo kosti tosi väärältä. Voinko sä ottaa ton pojan sitten ruoskeen ja suudella sitä? En voi. Ja kato luurankoja kaapissa. Aika osuvaa. Sillä minulla itselläni on muutama muuranko kaapissa. Muun muassa kaikki ne kerrat, kun suuttelin short roundia. Mitä? Ketemme on? Robotti Ruttunen. Siltä vaikuttaa. Minä muistan, kun idoleni Rölli lauloi hänestä ja saimme ryhtymään seikkailijaksi. Haluatko kokeilla uhmata henkesi tuon aarteen tähden? Arvostaisin sinua kovasti. Ainakin yritti. Tämä on liian helppoa tämä aarteiden etsiminen ja seikkaileminen. Minä en tykkää. Juman kekka! Minua suorastaan vituttaa, kuinka helppoja nämä Intian aarteet on löydettävissä. Ja mitä? Nyt kyllä alkaa pikkuhiljaa, alan kyseenalaistamaan tätä. Tämä Intia kyllä todella tarvitsi, niin kuin, että valkoinen mies tulee niin kuin, valtaamaan heidän paikkaansa ja viemään kaikki aarteet, kun he ovat itse näköjään näitä osaa löytää. Okei, lapset. Katto tulee alas. Ottakaa minua rikkomaan nämä luurangot. Tule isä. Mitä sanoit? Ei kun ei mitään. Holy shit. Nakupelle. Look at those man boobs. Kuolen. Minä yritän olla kuolematta, uskokko? Minä en itsekään haluaisi kuolla. Kuinka niin, tässä isäsi... Fuck! Tää menee liian kauas minusta! Nyt tartu siihen! Vitu Indiana Jones. Vittu sä oot... Juntti jätkä, noniin. Tätä kohtaa ei ole tarkoitettu pelattavaksi kahdestaan. Vittu!
Nyt huomaat, että se ei ole niin yksinkertaista tämä seikkailijaelämä. Häh? Mm. Ei ole. Varmaan mietit kahdesti tästä lähtien ennen kuin valitat sen, että perunamuusia on kyllä. Oho. Hän on huumannut tuon pikkupojan. Hän on antanut sille konjakkia. Hullu mies. Aa, juo. Minä tiedän, että olet juoppo-Indiana Jones. Et voi vastuttaa viinahimoja. Aa, se on pääministeri, herra pääministeri. Miten täällä teette? No kysymyshän on vaikea, mutta nyt on valoa tunnelin päässä näkyvissä kyllä. Se oli Indiana Jones itse. Hänen kadonnut veljensä Satakunta Jones. Et sä pääse siihen. Ei vitus on näkyvä tässä. Et sä pääse sinne. Olisiko tässä niinku Ratchet Clank, Love Interest, pääsee mäkeen ylös? Tää ei oo Ratchet Clank, tää on Lego Indiana Jones, tuberkuloosin kosto. Täällä on pakko olla jotain geometriaa, jonka päällä pystyy olemaan. Tää on liian loppuasti ajateltu peli toisin kuin Ratchet Clank. Liian hyvä peli. Tää on liian hyvä peli. Sä nostat selällä, pitää ainoastaan jaloilla. Kato nyt tota ryhtiä. Hei kato, nyt kaikki orjat vapaaks. Ei, poikani on vankina. Ja veljeni on hänen vangitsija. Hullu viinaa. Ei se räjähdä. Tässä on loppumaton... Ei olekaan... Syökkää lapiolla kaikkea, mikä liikkuu. Siellä on kaksi violettia! Jesus fuck! Älkää! Ei tänne! Ei! Meillä teidän violetit saamatta! Aaaa, minua vihaan teitä. Ihan perhettäni. Olen päättänyt vaihtaa uskontoa. Niin tämä seikka on sanonut ymmärtämään, että kyllä nämä kalikultti, kyllä he tietävät, mitä tekevät. Heillä on aivan mahtava yhteisö. Heitä on paljon enemmän kuin meitä. No kato, Spider-Man on laittanut, että sillan pystyy. Se Spider-Man, mutta on väsmä tapaama Spider-Man. Yeah. Se on sarvijaakko. Ah! Syvyysnäkö on päin vittua. Minä luulin, että se oli hieno heittäytyminen, mutta putosinkin jokeen. Mies on pudonnut jokeen Lego Cityssä. Onneksi se ei ollut Indiana Jones. Oh, vieläkään. Welcome to the Quickie Mart. Hahahaha.